ajattelen munkkia. Hoitsu opi huolissaan, ehdi syödä munkkia. Tohtori tutki eliä, asossaan niukassa. Ei elvi tästä selviä, tukossa ampi tiukassa. Keuhkokrati, sillä kohtaa. Elvin elämää, harteleppä, keuhkopussi. Kaikki reista vuoroilla. Alo, tehosta. Ilmoin valitettavasti antaa tietoja potilasta Elvin ääninen Penne. Sen voin sanoa, että hänen tilansa on hyvä, mutta vakava ja kriittinen. Elvin vaaka teholla, valittain tuskia. Minulle viestin keholla, etsis toista koskea. Sitten lähin hoitsuun, kiitä läpi huoneen. Tämän nyörin paitsuun, tökkää piikin soodeen. Labrattomia, laukuma. Elvin elämää, saa pyrkää.